Tervetuloa kaikille tämän Vuonoksen ympäristövaikutusten arviointiohjelman yleisötilaisuuteen. Minä olen Sara Muhonen, minä tulen tuolta Pohjois-Karjalan ELY-keskuksesta ja minä toimitan tosiaan tämän hankkeen yhteysviranomaisena. Ja minä yhteyshenkilönä tulen toimimaan tämän tilaisuuden puheenjohtajana. Ja käydään seuraavaksi sitten hankkeesta vastaavan ja konsultin esittäytymiskierrokset läpi. Eveliina Tammisto, EFRI Finlandista ja konsultin puolelta siis. Eeva-Leena Anttila myös EFRI Finlandilta ja minulla on tässä kuvassa nämä vedenlaatuasiat, eli nämä vesistövedet. Riikka Rausanen, Mondo Minerals ja vastaan meille tästä ohjelmasta KSC-insinöörinä toimin tässä Vuonoksen tehtaalla. Ja Heikkisen Maria Mondolla myöskin ja ympäristöpäällikkönä toimin. Mursula Aki, ympäristö- ja turvallisuusinsinööri Mondolta Sotkamon tehtävältä. Horro Jorma Mondolta sitä Vuonoksesta työjohtajana Talkkitehtaalla ja Patolasta. Sanayritys, Olli Mäkinen, Vuonoksen tehtaan Operations Manager. Tervehdys kaikille. Pajusen Jari, operatiivinen toiminta Mondo Minerals. Jes, käydään seuraavaksi läpi vähän tilaisuuden juoksutusta, mitä tulee tapahtumaan. Minä avaan tämän tilaisuuden aikaa. Sitten tulee hanketoimijan puheenvuoro. Minä kerron teille vähän ympäristövaikutusten arvioinnista, mistä siinä on kyse. Ja lopuksi meillä on sitten arviointiohjelman esittely konsultin toimesta. Ja tosiaan tilaisuus tallennetaan. Se päättyy sitten tuossa ennen kuin aloitetaan vapaa keskustelu hankkeesta. Ja vielä ennen kuin päästään hankkeesta vastaavan estradille, niin käydään lyhyesti yleisötilaisuuden käytänteet läpi. Eli tosiaan, kuten tuossa vähän puhuin jo, keskustelukysymykset esitysten jälkeen keskusteluosiossa, että koitetaan kaikki malttaa sinne asti kysymysten kanssa salissa. Puheenvuoron saa pyytämällä ja puheenvuorot jakaa puheenjohtaja eli minä. Ja Teamsissa sitten kirjoitetaan kysymykset chattiin ja sieltä nostetaan. Mikäli tilaisuuden käytänteitä ei noudateta, minä voin päättää tilaisuuden, että pidetään asiat asiallisina. Ja tosiaan tilaisuuden tallennetaan. Tilaisuuden tallenne on katsottavissa 2 viikon ajan tuolla vuonoksenympäristö.fi-sivuilla. Ja nyt päästään hankkeesta vastaavan lavalle. Kiitoksia Sara. Hei, kuuluuko mun ääni sinne taakse? Sanokaa, otanko mä mikin? Tarviiko mikkiä? Ei. Otetaan vaan. Ei tarvitse käyttää niin kovasti ääntä. Olisiko nyt parempi? Japs. Hyvä, kiitos. Hei, hieno nähdä, että on näin iso joukko paikalla. Toivon, että saadaan hyvää aktiivista vuoropuhelua puolin toisin aikaiseksi. Ja esitätte paljon kysymyksiä ja toivottavasti saadaan teille hyviä vastauksia takaisinpäin. Kelaisiko joku sitä konetta sieltä, ettei mun tarvitse juosta edestakaisin tässä koko ajan. Se minun esitys. Tässä on vielä Saran asioita. Haluatko minä juoksen nämä läpi vai otatko sinä? Minä hoida siihen vaan se sivun osuus tosiaan. Tämä nyt on nyt... Vaihdetaanko järjestystä? No niin, voidaan me tehdä silleen. No niin, jännittäviä hetkiä. Voisinkohan minäkin... No ei, kyllä me puhun mikkiin. Vakitetaanpa pikkasen. No niin. Ympäristövaikutusten arviointi. Mistä siinä nyt on oikeasti kyse? Käydään se napakasti läpi. YVA-menettely, sehän perustuu tietenkin lainsäädäntöön. Meillä on YVA-laki, meillä on YVA-asetus. Ja tavoitteena meillä tässä koko hommassa on tunnistaa hankkeiden 3 asiaa. Todennäköisesti merkittävät ympäristövaikutukset.
Ja tämä arviointi otetaan sitten huomioon suunnittelussa ja päätöksenteossa. Ja yksi YVAn ydinasioita on myös lisätä kaikkien tiedonsaantia ja osallistumismahdollisuuksia. Tämä on juuri tällä hetkellä muun muassa sitä. Haluan kuitenkin painottaa tätä viimeistä kohtaa täällä. Eli YVA-menettely ei ole lupa eikä päätöksentekomenettely, vaan suunnittelutyön apuväline. Tämä on nyt tällä hirveän pienellä, mutta lopullinen ratkaisu siitä, ovatko vaikutukset niin merkittäviä, ettei hanketta voida hyväksyä, tapahtuu hankevastaavanomaisena päätöksenä, kunnallisessa päätöksenteossa, lupaviranomaisissa tai eri oikeusasteissa. Eli YVAssa ei päätetä mitään. Sitä haluan nyt tässä korostaa, painottaa. No milloin tätä YVA-menettelyä sovelletaan? Tätä ei jokaisessa hankkeessa tehdä, vaan sellaisissa hankkeissa ja niiden muutoksissa, joilla on taas tämä 3 todennäköisesti merkittäviä ympäristövaikutuksia. Ja tuolla YVA-laissa, mikä esiintyi tuossa aikaisemmin, niin siellä on tämmöinen hankeluettelo, missä listataan. Tuulivoima on helppo esimerkki. Jos on yli 8 voimalaa, se pitää YVAta. Mutta kaikkia ei lue siellä luettelossa, niin sitten on tämmöinen tapauskohtaisen päätöksen vaihtoehto. Ja itse asiassa tässä luonnoksessa tehtiin juuri tämmöinen tapauskohtainen päätös. Eli meidän asiantuntijat tuli siihen lopputulemaan, että tällä hankkeella voi olla todennäköisesti merkittäviä ympäristövaikutuksia, eli se pitää YVAta. Sitten koittakaa kestää. Koitin yksinkertaistaa tämän YVA-prosessin. Minä olen sen itselleni yksinkertaistanut niin, että siinä on 3 vaihetta about, eli suunnitelma, mitä ja miten selvitetään. Siinä me ollaan just nyt, eli YVA-ohjelma. Sitten meillä tulee niin sanotut tulokset, eli ne todennäköisesti merkittävät vaikutukset, ne näkyy täällä YVA-selostuksessa. Ja viranomaisena annetaan sitten perusteltu päätelmä, just hyvä, joku siellä näyttelee oikeaa kohtaa. Me annetaan sitten meidän arvio nyt näistä vaikutuksista, mitä on selvitetty. Ja sitten ne tulokset konkretisoituu käytäntöön. Eli usein hanke vaatii jonkun luvan, muun muassa tämäkin hanke, niin sitten avin on otettava huomioon lupaa tehdessään. Lupahakemukseen liitetään perusteltu päätelmä, arviointiselostus, ja sitten kun avi rupeaa tekemään lupapäätöstä, niin sitten pitää ottaa huomioon nämä ympäristövaikutusten arvioinnin tulokset. Eli ei päätetä mitään, mutta kyllä sillä on vaikutusta ihan siis tänne koviin, niin sanottuihin koviin lupapäätöksiinkin asti. Ja vielä inhimillistän tätä prosessia. Halusin laittaa tänne, että okei, viranomainen, yhteisviranomainen, mitä se tarkoittaa? Se periaatteessa tarkoittaa tätä. Meillä on semmoinen 10 asiantuntijan porukka, jota minä yhteishenkilönä koordinoin. Ja kuten näette, niin kyllä siellä on kovaa asiantuntemusta takana, kun me näitä YVA-ohjelmia ja YVA-selostuksia niistä lausutaan ja päätelmiä annetaan. Ja sitten varmasti teitä hyvin paljon kiinnostava ja myös meitä kiinnostava mielipiteet ja lausunnot otetaan meidän lausuntoon mukaan, otetaan huomioon ja niitä voitte meille kirjaamon kautta esittää tämän kuun 28. päivä mennessä. Ja jos ne nyt tässä menee ohi, niin minulle voi soittaa, laittaa sähköpostia, jos haluaa vielä kysyä, että miten ja minne tämä nyt piti hoitaa. Mutta tässä hyvin napakasti ympäristövaikutusten arviointimenettelystä, mitä se on. Ja nyt Kiitos. Antaa palaa. Hyvin summerattu. Jeps. Täällä tuossa hyvin sanoikin, että YVAn jälkeen mehän lähdetään toimeenharjoittamaan sitä hakemaan ympäristölupaa tarvittaville asioille. Okei, lyhyesti. Suurimman osalta teillä varmasti olette paikalta täältä, niin tiedätte, mitä. Nyt tällä hetkellä mulla on taas Mondo Minerals. Mondon tehdasolujen toimintoja. Siinähän näkyy rikaste hiekka-allasta. Me rikastamo tuossa ja mikrotakkitehdas tuossa kohtaa.
Lyhyesti ehkä, jos jollain ei ole muistissa, niin ollaan oltu Vuonoksella aika kauan. Outokumpun ajoilta vuodesta 70 rikastamo vanhaa metallirikastamoa ja sitten jossain vaiheessa siirryttiin talkinrikastukseen. Samoja laitteita me siellä edelleen käytetään, mitä Outokumpun aikaan vahdotuksia, esimerkiksi kennoja ja muuta. Et meillä on aika lailla samat laitteet siellä käytössä. Nyt hyvä tuoda yksi asia esiin, että tosiaan, ettei ihmettele, niin meillähän tapahtui yrityskauppa tuossa toukokuussa. Ja tämmöinen kuin IMI-Fabi-niminen yritys osti Elementikseltä talkkibisneksen. Tarkoittaa Vuonoksen, Sotkamon, Amsterdamissa, Hollannissa olevat tuotantoyksiköt. IMI-Fabi on vanha 1950 perustettu italialainen perheyritys. Eli nyt meillä sen verran tapahtui muutosta, että me mentiin pörssifirmasta perheyritykseen. Katsotaan, mitä se tuo tullessa. Malmi edelleen, tiedätte, se tulee tuolta Polvijärven kaivoksilta. Forsmanahon kannukka, ei ole muuttunut mitään. Tuotantoahan me tehdään tällä hetkellä menekin mukaan. Tuotantomäärät vähän vaihtelee suht tasasta. Tehdään edelleen talkkia, tulee nikkelirikastetta, tulee granulaattia, lietettä, kuivajauheita. Ja eikä meidän se loppumarkkinakaus siitä muuttunut. Muovimaaliteollisuus, paperi, sellu, teknistä keramiikkaa, niin se on edelleen se sama. Varsinkin näiden Vuonoksen tuotteiden osalta. Meitä on tällä hetkellä Vuonoksessa noin 45 ja urakoitsijoita pyörii vaihtelevasti. Tässä on Hartikaisen kaivosurakoitsijan henkilöt mukana. Tehtaalla ei välttämättä ole noin paljon, mutta kaivospuolihan työllistää Hartikaista, että sieltä sitä kautta tulee vähän korkeampia urakoitsijoita. Tämä seuraa. Hyvin lyhyt kertaus. Tehdas ja rikaste ja kallas näkyy tuossa. Kaivokset saatu samaan kuvaan. Viinijärven pumppaamo, josta tulee meillä prosessivettä Viinijärvestä. Ja sitten tietysti loppupää, mihin sadevedet ja luonnosta ympäristöstä tulevat vedet loppuviimeksi päätyy tällä hetkellä niin prosessista käsiteltynä, niin on Sysmäjärvi. Me vaan eteenpäin. Hyvin lyhyesti ilmakuvia viimeisimpiä. Tuli oikeastaan noissa äskeisissä näkyy varmaan paremminkin. Ja kaivokset, pehmytkivi ja karnukka näkyy siellä. Sielläkin on pieniä muutoksia päästy tekemään ja parantamaan eteenpäin. Ei kuulu tähän prosessiin tällä hetkellä. Tämän osalta. Ei vaan eteenpäin. Jos jollekin on tuttu, niin juostaan läpi nopeasti, mitä me tuolla tehtaalla tehdään. Meille tulee malmi kaivokselta. Me ensin murskataan se. Prosessi pysyy kuivana, kunnes kuulamyllyn syötettäessä ne pistetään vettä joukkoon. Jauhetaan hienommaksi ja sen jälkeen lähdetään vaahdottamaan talkkia. Sen jälkeen kun talkki on vaahdotettu pois, niin se pistetään sakeuttimeen, annetaan laskeutua, erotetaan kiintoainetta ja vettä. Suoratellaan hiukan ja sen jälkeen jauhetaan sitä hienommaksi partikkelikooksi eri tavoilla, mitä ne asiakkaiden tahtomat partikkelikoot sit on hienosta jauheesta. Puhutaan muutamasta mikronista, muutamaa 10 mikronin lopputuotteen osalta. Talkin vaahdotuksen jätevirta vielä kerran hyödynnetään se, että sitä kautta meillä tulee se nikkeli. Että se ohjataan omaan nikkelivaahdotuspiiriin ja sieltä me saadaan sitä nikkelirikastetta. Ja on hyvä, ettei pääse sitä takaisin enää, kun se on kerran tuolta montosta kaikettu ylös. Sitten oikeastaan päästään asian ytimeen, että miksi me olemme tässä YVAn osalta ja mitä me keskusteltiin tuon viranomaisen kanssa, että millä on päädytty nyt tähän ympäristövaikutusten arviointiin. Meillä tulee vastaan 30-32, meillä loppuu se rikastehiekka altaan kapasiteetti. Eli se tulee siihen tällä hetkellä luvassa olevaan korkeuteen. Se tulee täyteen. Se on meidän arvio, että se on tuolla 30-32. Ja tästä keskusteltiin viranomaisen kanssa, että joko me haetaan sille lisäkorkeutta tai mitä tehdään. Ja yhteistyössä päädyttiin sekä siihen tämän rikastushiekka-altaan, että keskustelemalla tuosta Sysmäjärvestä, niin päädyttiin kokonaisuuteen, että lähdetään tekemään tälle
projektille, kokonaisuudelle ympäristövaikutusten arviointiin. Ja sitähän me nyt tehdään. Ja tällä hetkellä me lähdetään arvioimaan niitä vaikutuksia kokonaisuuden elinkaaren jatkamiseksi 2050, eli noin 20 vuotta eteenpäin. Se on meidän arvion perustana, että 20 vuoden päähän jatketaan tällä hetkellä. Eli siellä on meillä vaihtoehtoja, miten tuo operatiivinen toiminta siellä jatkuu. Että meidän täytyy joko korottaa sitä nykyistä allasta, meidän täytyy joko laajentaa pinta-alaa, jos ei me saada lupaa korottaa tai päädytään, ettei se ole järkevä ratkaisu. Tai johonkin uuteen altaaseen. Yksi vaihtoehto, mitä on mietitty, niin voidaanko kuivaleittää rikastushiekkaa johonkin kohtaan. Eli joka tapauksessa se rikastushiekka, mikä tehtaalta tulee talkkeen jälkeen, niin sille me tarvitaan lisää tilaa. 30-32 vuonna suurin piirtein. Joo, mennään vaan eteenpäin. Erikseen mainitsin Sysmäjärven, niin muutama sana siitäkin. Eli te tiedätte, me tiedämme, niin vuosien aikana, vuosikymmenten aikana tuo Sysmäjärven tila on ekologisesti heikentynyt, kemiallinen tila on heikko. Ja tässähän ollaan tarkasteltu myös muiden toimijoiden kanssa yhdessä sitä Sysmäjärven tilaa selvitetty mukana muita toimijoita täältä Outokummusta alueelta, että mitä sille voitaisiin tehdä, mikä on järkevää. Ja sieltä tiedetään, että sieltä ylittyy nikkeli, kadmium, ympäristölaatunormit nikkeliä. Sinne tulee useista eri lähteistä. Ja sinne kohdistuu kuormitusta muun muassa ihan vanhoilta noita Outokummun alueelta ja kaupungin jäteveden putsarilta tulee ravinteita. Ja meiltä tulee meidän omat vesipäästöt sinne. Siinä on kokonaisuudessa monta kuormittajaa Sysmäjärvelle. Ja se oli yksi, mikä on myös, että tässä hankkeessa tullaan tarkastelemaan tätä kokonaisuutta. Että se ei ole pelkästään meidän toiminta, vaan pyritään arvioimaan, totta kai kun se vastaanottava vesistö on kaikkien näiden sinne kulkeutuvien virtausten summa, että mikä on tämän meidän toiminnan vaikutus siinä kokonaisuudessa, kokonaisvaikutus. Eteenpäin vaan. Ihan lyhyesti puhutaan vesien hallinnasta. Se on varmasti teille, kun olette täällä paikalla, niin Viininjärvi, Sysmäjärvi kokonaisuus todella tärkeää. Ja ihan lyhyesti hiukan lukuja tuosta, mitä on historiasta ja missä me ollaan tällä hetkellä. Niin se, mikä on tietysti tärkeää tuolle vesistölle, ne raskasmetallit, nikkeli, niin tuohon vaan graafia, että mitä on tässä sanotaan viimeisen reilun 10 vuoden aikana tapahtunut. Samalla meille toimijana niin se on yhtä tärkeää tuo vesistötuolit, ja me tehdään koko ajan tuolla, pyritään tekemään toimenpiteet, millä me päästetään vähemmän ja vähemmän. Ja tuossa näkyy nyt tuloksia, että mitä toistaiseksi on saatu vähennettyä nikkeli, arseenia, jonkun verran sulfaattiakin. Raakaveden käyttö on yksi ihan merkittävä. Että ollaan pyritty tehostamaan meidän omaa prosessia ja kierrättämään vettä monta kertaa. 79% volyymina, ehkä se luku on sellainen, ei se nyt kerro välttämättä paljon, mutta esimerkkinä voisi sanoa, Olli tuossa laskeskeli, että me käytetään, jos me otetaan Viinijärvistä vettä, meillä on sisäinen kierto, niin se kiertää 6 kertaa. Me käytetään 6 kertaan se sama vesi ennen kuin se sitten poistuu. Tällä hetkellä Sysmäjärvi. Joo, mennään eteenpäin. Sen jälkeen päästetään konsultit irti. Hei, kuuluuko tämä? Kuuluuko? Kuuluu, hyvä. Eli mä olin Evelina Tammisto, mä olen pohjavesigeologi ja vetänyt tätä meidän puolella tätä hyvä menettely, hyvä ohjelmaa. Tässä olisi heti alkuun nämä vaihtoehdot, jotka on nyt mukana tässä tarkastelussa. Eli vaihtoehto 0, vaihtoehto 1, 2 ja 3. Ja 0 vaihtoehto on että jatketaan niin kuin nykyisellä luvalla. Ja
toiminta päättyy, kun lupaehdot täyttyy, eli rikastushiekka-allas saavuttaa maksimikorkeuden 116 metriä ja padot 117, ja se tapahtuisi 2030-2032. Ja nyt, jotta toiminta jatkuisi, on nämä vaihtoehdot V1, 2 ja 3. V1 allasta korotetaan suunnitelman mukaisesti tasolle 126 metriä, rikastushiekkaa ja 127 metriä padot. Ja näin toimintaa voitaisiin jatkaa vuoteen 2050. Ja tuossa vasemmalla on kuva näistä vaihtoehdoista, ja se löytyy tuolta takaa seinältä myös, jos haluaa käydä katsomassa. Siinä tämä vaihtoehto 1 on tämä kirkas viiva. Aha. Tämä on VE1. VE2-vaihtoehdossa nykyisiä rikastushiekka-altaita tyhjennetään ja täytetään vuorotellen. Siinä on siis 2 allasta. Tässä on nämä on 2 allasta. Ja vuorotellen ja kuivasta altaasta kaivetaan rikastushiekkaa ja kuivalajitetaan uuteen rakennettavaan altaaseen. Tällöin toinen puoli rikastushiekka-altaasta on märkäläjityskäytössä ja toinen puoli kuivumassa ja tyhjennyksessä. Ja tämäkin mahdollistaa sitten tämän toiminnan jatkumisen 2050 asti. Tässä on 2 eri vaihtoehtoa, A ja B, sitten sille kuivalajitykselle. V2A, niin läjitettäisiin tuonne nykyisen altaan pohjoispuolelle. Täällä on tämmöinen vaaleansininen alue. Ja se tulisi tasolle 126 metriä. Ja toinen vaihtoehto V2B läjitettäisiin tähän nykyisen rikastushiekka-altaan 2 ja sen eteläpuolella olevan välialtaan päälle. Näkyy tämmöisenä hieman tummemman liilana. V3-vaihtoehto on sitten, että rakennetaan uusi rikastushiekka-alue ja siihen sitten vaadittava infra, sähkötiet, vesien käsittely, pumppaamot. Ja tämä alue olisi sama kuin tuo VE2A. Tämä vaaleansininen täällä. Ja silloin nykyinen rikastushiekka-allas suljetaan, kun se saavuttaa sen nykyisen ympäristöluvan mukaisen maksimikorkeuden 117 metriä. Ja tälläkin vaihtoehdolla saadaan toiminta-aikaa sinne 2050 asti. Tämän rikastushiekka-altaan lisäksi niin käsitellään vesien purkamista. Ne johdetaan tällä hetkellä tätä keltaista reittiä pitkin Sysmäjärveen. Mutta tässä on otettu nyt vaihtoehtoisia purkureittejä. Ne on tässä PVE1 on siis tämä Sysmäjärven reitti ja PVE2A, B, C on sitten 3 vaihtoehtoista reittiä Viinijärveen. Sitten lisäksi tarkastellaan raakaveden ottoa, RVE1. Raakavesi otetaan Viinijärvestä ja Outokummun vanhasta avolouhoksesta. Se on se tilanne nykyään. Eli tuossa on Outokummun vanha avolouhos, näkyy tuossa sininen alue. Ja sitten olemassa oleva vedenottoreitti on tämä sama kuin tuossa myös tuo purkuvesi. Nyt se purkuvesivaihtoehto menisi vaan pidemmälle tuonne järveen sitten. Ja vaihtoehtona tälle raakavedelle, että otetaan sekä avolouhoksesta että Viinijärvestä, niin tutkitaan sellaista vaihtoehtoa, että otettaisiin vain Viinijärvestä vettä. Sitten vielä on mukana tämän tarkastelu vesien käsittelylietteet, eli Polvijärven kaivosten vesien käsittelylietteet sijoitettaisiin rikastushiekka-altaaseen. Tässä YVAssa on paljon eri osa-alueita, joita käydään läpi.
Ja jokaisella osa-alueella on oma asiantuntijansa, joka on perehtynyt aiheeseen. Tässä on nyt meidän esityksessä näistä suurin osa mukana. Kaavoitus ja maankäyttö on yksi osa. Ja Vuonnoksen tehdasalueella on voimassa Pohjois-Karjalan maakuntakaava 2040 ja sitä täydentävä Pohjois-Karjalan maakuntakaava 2040 ensimmäinen vaihe. Ja kaavassa Vuonnoksen teollisuusalue on merkitty kaivosalueeksi. Pinkki. Kaivosalueen laajennuksen alue sijoittuu tämän kaivosalueen ulkopuolelle, pohjoispuolelle, näkyy tuolla tämmöisenä turkoosina. Pohjois-Karjalan maakuntakaava 2040 toinen vaihe on vireillä. Maakuntavaltuusto on hyväksynyt se 9.6., mutta ei ole lainvoimainen. Valitukset käsitellään 29.9. Ja tehdasalueella on voimassa oikeusvaikutteinen Joensuun seudun yleiskaava 2020. Maisema- ja kulttuuriympäristö. Tämä alue sijoittuu metsäiselle alueelle ja korkeuserot on aika pieniä. Ja nuo purkureittivaihtoehdot sijoittuu metsäiselle tai alueelle tai pelloille. Ja ne kulkee sellaisen harjujakson poikki. Tässä välissä menee harju. Siitä tulee myöhemmin tuolla kuva. Tässä hankealueella tai sen lähialueella ei ole valtakunnallisesti arvokkaita maisema-alueita. Ja hankealueella tai noilla purkureittivaihtoehdoilla niin ei ole tiedossa olevia kiinteitä muinaisjäännöksiä. Ja tuolle laajennusalueelle ja purkureiteille tullaan sitten tarvittaessa laatimaan arkeologinen inventointi ja sen tarve selviää nyt sitten tässä YVA-menettelyn aikana. Sitten maa- ja kallioperä, eli tämä rikastushiekka-allas. Alue on rakennettu turpeen päälle, siellä on hietä- ja hiesukerroksia. Ja se sijaitsee tuolla oikeanpuolimmainen kartta on maaperäkartta. TTK:n geologian tutkimuskeskuksen. Siinä näkyy vihreällä tämmöiset karkearakeiset maalajit, eli nuo harjut. Ja tuo allas sijaitsee nyt kahden tällaisen harjujakson välissä. Tässä kaivospiirialueella tai läheisyydessä ei ole arvokkaita kallioalueita, arvokkaita kivikkoja tai arvokkaita moreeni-, tuuli- tai rantakerrostumia. Ja tässä vasemmalla on kallioperäkartta geologian tutkimuskeskuksen, niin täällä näkyy ruuhjeet tai tämmöiset siirtovyöhykkeet katkoviivoilla, niin tästä allasalueen alapuolelta menee 2 siirrosta. Pohjavesi on yksi osa, joka on ajateltu tai katsottu tässä tärkeäksi, koska täällä on pohjavesialueita. Siellä oli edellisellä sivulla ne vihreät harjujaksot, joissa usein on pohjavesialueita. Niin täällä on tämän allasalueen länsipuolella vasemmalla on tämmöinen Onkilammin-Särkkien pohjavesialue. Se kuuluu luokkaan 2E, eli pohjavesialueet on luokiteltu Suomessa. Luokka 1 on tämmöinen tärkeä, luokka 2 on vedenhankintaan soveltuva ja E kertoo, että siellä on sellaisia pohjavedestä riippuvia ekosysteemejä. Onko se oikea sana, mutta tämä Onkilammen-Särkät olisi luokka 2. Mutta sitten nämä purkureittivaihtoehdot menee sitten Makumäen pohjavesialueen halki ja se kuuluu luokkaan 1. Sitten siellä on tällä eteläpuolella ja pohjoispuolella myös pohjavesialueita.
Siellä tämä rikastushiekka-allas on rakennettu turpeen päälle ja todennäköisesti se turve on, tai siis se onkin tiivistynyt sen päällä olevan massan takia ja tiivistynyt turve johtaa huonosti vettä ja läpäisee huonosti vettä. Ja tässä vieressä oleva harju ja se pohjavesialue on tämmöinen pohjavettä ympäristöön purkava. Eli sinne ei niinkään, se ei kerää sitä ympäriltä, vaan se purkaa sitä ulospäin. Tämän allasalueen ympärillä on suotovesiojat ja siellä on pumppaamot. Näkyy tuollaisilla pienillä neliöillä. Ja sitten siinä on tällaiset luontaiset vastapainealtaat tämän pohjavesialueen ja rikastushiekka-altaiden välissä, näkyy tässä sinisellä ja punaisella. Niin niissä vesipinta pidetään korkeammalla kuin pumppausaltaassa, jotta täältä altaista ei pääsisi vettä sitten tänne länteen päin, koska pohjavesi ja vesi virtaa sinne päin, missä pinta on matalammalla. Pohjaveden laatu. Vastapainealtaissa on viime vuosina ja pohjavesiputkissa havaittu kohonneita sulfaatin ja sulfaattipitoisuuksia ja sähköjohtavuusarvoja. Ja tuollainen noususuuntainen trendi täällä alakuvassa. Näissä kuvissa on tällaisilla ympyröillä ja väreillä kuvattu pitoisuuksia. Ja pohjavesivaikutusten vähentämiseksi niin rikastushiekka-allas 2 otettiin läjityskäyttöön kesällä 2025, eli 2 on tämä, joka on kauempana tästä pohjavesialueesta. Ja tämä on yksi aihe, jota tässä yva-työssä käydään läpi sitten koettu tärkeäksi, tämä pohjavesi. Sitten meillä on pintavesiä, koska meillä on pintavesiasiantuntija, niin Helle. Joo, minä tulen hetkeksi tähän, kun tämä on minulle tutuin alue. Niin, tässä on nyt tuommoinen pieni karttakuva, jossa on vähän erikoisempia värejä, eli keltaista ja vihreätä. Eli nämä kuvaa sitä, että missä tilassa, ekologisessa tilassa nämä lähimmät pintavedet on. Ja vesienhoidon tavoitteena on saavuttaa kaikissa vesimuodostumissa hyvä tila, eli tuo vihreä. Ja sitten tästä kartastakin sitten huomataan, että aika lailla tässä lähialueella sitten löytyy näitä tämmöisiä niin tyydyttävässä tilassa olevia, eli joissa tilaa pitäisi parantaa. Ja tuossa, kuten aiemmin mainittiinkin, niin että Sysmäjärveen on kohdistunut, niin kun, sanottaisiko nyt, että ihan maanlaajuisestikin huomattavan paljon kuormitusta. Ja tuossa mainittiin, että useita vuosikymmeniä mä ehkä venyttäisin sitä sinne lähemmäs 100 vuoteen itse. Niin kun noita historiallisia aineistoja itse kävin vähän läpi tätä ohjelmatilaisuutta varten, niin siellä oli 50-luvulla esimerkiksi jo hyvinkin huono tila, ja niin tuolta Keretin puolelta tuli paljon vesiä Sysmäjärveen, jotka sitten aiheutti kuormitusta ja tämmöisiä erilaisia ei-toivottuja vaikutuksia. Mutta muitakin kuormittajia tässä nykyisin on edelleen, eli niin on kaatopaikkaa, jäteveden puhdistamoa, taajamaa ja sitten tätä hajakuormitusta myös. Ja niin se, että miksi tässä niin sitten katsotaan myös tuota Viinijärveä, niin osittain sen takia, että tämä Sysmäjärvi on niin kovin kuormitteinen ja tähän yva-prosessiin kuuluu se, että niin ei ainoastaan tyydytä katsomaan niitä asioita, jotka on niin kuin nyt työn niin kuin ikään kuin niin ajankohtaisia, vaan vähän sinne niin kuin muihinkin mahdollisuuksiin, ja niin, että saataisiin mahdollisimman paljon tietoa siitä, että mikä on ympäristön kannalta kestävin purkusuunta esimerkiksi, niin ihan tämän yva-prosessin luonteen takia tämä Viinijärvi tässä sitten on mukana.
Ja niin, tuossa Viinijärvikin on, kuten huomataan, niin se on myös keltainen. Eli niin, tämäkään ei ole niin kuin mitenkään luonnontilainen vesi, vaan sinnekin tulee kuormitusta ja erityisesti tuonne pohjoisosaan, eli tuo ylänurkka, joka tuolla juuri näkyy Pohjoisnuolen kohdalla, niin sinne tulee louhosalueelta kuormitusta ja myös niin, Bolidenin vanhalta kaivokselta on aikanaan sinne tullut vesiä. Ja sitten meillä tätä lähtötietoa on aika hyvin tästä saatavissa, mutta tullaan kyllä selvittämään niin sitten joitakin asioita vielä vähän tarkemmin, eli vedenlaatua lähinnä. Ja sitten tätä varsinaista arviointityötä, niin siinä sitten tehdään mallinnuksia ja niistä ehkä sitten tulee tuossa esityksessä vähän myöhemmin sitten sellainen kooste, että mitä kaikkia niin vaikutusarvioita on tarkoitus tehdä. Nyt mä luovutan tämän. Sitten suojelualueet, kasvit ja eläimet. Hankealueella tai sen ihan välittömässä lähiympäristössä 2 kilometrin säteellä ei ole natura-alueita, luonnonsuojelualueita tai luonnonsuojeluohjelmiin kuuluvia kohteita, eikä kansainvälisesti tai valtakunnallisesti arvokkaita lintualueita. Mutta sitten kaivospiirin alueelle sijoittuu maakunnallisesti arvokas lintualue. Ja siellä on kahlaajien levähdysalue ja naurulokkien pesimäalue. Ja sitten toki Sysmäjärvi on suojeltu lintuvesi- ja natura-aluetta. Pöly ja ilmasto. Hankealueella muodostuvia pölypäästöjä ja niiden ilmanlaatuvaikutuksia on mallinnettu 2015. Ja siinä pölypäästöjen vaikutusalueen arvioitiin olevan suhteellisen pieni. Ja ilmanlaatuvaikutusten arvioidaan aiheutuvan pääasiassa rikastushiekka-alueelta. Mutta tämä pölyäminen on herättänyt paljon keskustelua ja se on nyt nostettu yhdeksi hankkeen merkittäväksi vaikutukseksi. Ja YVA-selostuksessa tullaan tarkastelemaan ilmanlaatuvaikutuksia ja vaikutusten lieventämiskeinoja, erilaisia pölyämistä estäviä toimenpiteitä ja sitten näiden eri läjitysmenetelmien eroja tarkastellaan ilmanlaatuvaikutusten näkökulmasta. Ja ilmastovaikutuksia sitten arvioidaan laskemalla hankkeen elinkaaren aikaiset kasvihuonekaasupäästöt. Melu. Siellä on oikeassa kuvassa nimetty noita alueen paikkoja. Niin pääasialliset melulähteet on tehtaan ja rikastamon kiinteät melulähteet, erilaiset poistopuhaltimet, tuotesuotimet, malmimurskaus. Lisäksi on liikkuvia työkoneita, tie- ja junaliikenteestä tulee melua niiden liikennereittien lähialueella. Rikastamo ja tehdas ei sisällä tärinää aiheuttavia koneita tai toimintoja, koska täällä esimerkiksi on louhintaa, niin ei tule siitä tulla myöskään tärinää. Rikastamo- ja tehdasalueen melua tarkkaillaan 5 vuoden välein melumittauksin lähempien asuinrakennusten luona. Viimeisimmät melumittaukset on tehty 2025 ja niiden tulokset esitetään sitten YVA-selostusvaiheessa. Ja näitä maarakennusteista ja aiheutuvia melu- ja tärinävaikutuksia arvioidaan sitten asiantuntija-arviona. Siinä on oikealla kuva asutuksesta, eli
asuinrakennuksista ja vapaa-ajan rakennuksista tuolla takana on myös iso printti samasta kuvasta, jos haluaa käydä katsomassa. Asuinrakennuksia on aika tasaisesti joka puolella. Päimmillään noin 700 metriä etäisyydellä. Outokummun keskustaan on 4 kilometriä. Kouluja ja päiväkoteja on 3,5 kilometriä etäisyydellä. Ja sitten noiden purkureittivaihtoehtojen lähimmät asunnot on noin 20 metrin etäisyydellä. Ja tätä yva-menettelyä varten on perustettu seurantaryhmä. Ja se on viimeksi kokoontunut toukokuussa. Ja seuraava kokous pidetään sitten selostusvaiheessa. Ja sitten jatkossa lähiasukkaille pidetään vuosittain tämmöisiä tupailtoja. Ja nyt tämän yvan aikana tehdään erilaisia lisäselvityksiä. Osa on tehty ja osa tullaan tekemään ennen selostusvaihetta. Eli nyt elokuussa käytiin mittaamassa vettä pohjavesiputkissa tai tekemässä vedenjohtavuustestejä siellä altaiden ympäristössä. Ja sitten on tehty rikastushiekka-altaalla kairauksia viime keväänä. Ne tehtiin sen rikastushiekka-alueen pohjaan ja sen alla olevan maaperään. Ja selvitettiin maalajit ja näytteitä. Otettiin 17 rikastushiekkanäytettä ja turvenäytteitä ja sitten näytteitä mineraalogiseen määritykseen. Sitten viime kesän ja kevään aikana tehtiin luontoselvitys ja pesimälintuselvitys sekä saukko-, liito-orava- ja viitasammakkoselvitykset. Viinijärvellä on aloitettu vedenlaadun lisätarkkailu viime maaliskuussa. Siellä on laaja alkuainevalikko käytössä. Lahdenjoki rautatiesilloilla on tehty tehdään pohjaeläin- ja piilevänäytteenotto ja piilevänäytteenottoa myös Lahdenjoki alajuoksulla. Sysmäjärveen on tarkoitus tehdä natura-arviointi. Lintunatura, Outokummun siitä vanhasta avolouhoksesta, tehdään vesianalyysejä. Sitten tehdään pinta- ja pohjavesimallinnukset. Pohjavesimallinnus on semmoinen 3D-numeerinen, jota yritetään käyttää apuna siinä, että selvitetään, miten se pohjavesialueella liikkuu. Ja sen takia siellä käytiin tekemässä niitä maaperän vedenjohtavuusmittauksia elokuussa, jotta saadaan lähtötietoja siihen malliin. Ja sitten Viinijärven kalatalousalueen edustajille tehdään soittokierros ja haastattelu. Ja tarvittaessa tehdään se arkeologinen inventointi, josta itse asiassa oli aikaisemminkin tuolla yksi kohta. Ja tässä on aikataulua tämän hetken suunnitelman mukaan. Eli nyt me ollaan viime talven ja kevään aikana tätä YVA-ohjelmaa tehty. Ja se seurantaryhmän kokous oli toukokuussa. Nyt ollaan täällä yleisötilaisuudessa. Ja sitten tullaan saamaan viranomaisen lausunto. Ja tämän YVA-ohjelman jälkeen ja osittain se aikana tehdään noita erillisselvityksiä, joita äsken oli tuossa listattu. Ja sitten alkaa YVA-selostuksen laatiminen, jossa sitten arvioidaan ne vaikutukset. Sitten tulee taas selostus nähtäville ja yleisötilaisuus ja sitten perusteltu päätelmä. Ja se olisi tarkoitus nyt tapahtua sitten noin vuoden päästä suurin piirtein.
Tässä oli meidän virallinen esitysosuus. Kiitoksia kaikille. Sammutetaanko? Joo, meillä on sammutaan tallentuksen tässä välissä. Se ei ollut. Joo. Eli meille on tullut ennakkokysymyksiä. Ja sitten täällä on tarkoitus keskustella. Me sammutetaan nauhoitus, jotta se on niin kuin kaikki saa vapaasti, eikä tarvitse niin kuin ajatella, että se menee